Tervetuloa ohjelmaan Oletko fiksumpi kuin luolamies? No niin, tämänpäiväiset visailijamme ovat Titaniakin kovempi, Peräreikka. Naisedustajana toimii tiukempaakin tiukemmin, Anu Saukko. Nyt ollaan valmiita ensimmäiseen osioon. Sen nimi on Kuka vastaa? Ensimmäinen kysymys on paljon on 1 plus 1. Minä tiedän. Olisiko se 5? No ei todellakaan, se on tasan tarkkaan 2. Seuraava kysymys on, kumpi on nopeampi, Etana vai Panteri? Tää on aika hankala, oisko Etana? Ei sinne päinkään, mutta jos seuraava kysymys on helpompi. Kysymys tulee tässä, onko Ruotsi maa? Mä en oo ihan varma tästä, mutta sanotaan, et ei. Siis miten tähän ohjelmaan on valittu 2 näin tyhmää kilpailijaa? No kumminkin seuraava kysymys on, mikä haukku kävelee 4 jalalla ja se on lemmikki? Mä oon ihan varma, se on traktori. Mä lähden kotiin. Vielä on 1 osuus jäljellä, ja se on arvaa mikä. Missä sijaitsee Suomen pääkaupunki? No se on tietenkin Berliini. No Berliini on kyllä Saksassa. Oikea vastaus on kyllä Helsinki. Ei ole enää onneksi kuin 2 kysymystä jäljellä. Mikä ei kuulu joukkoon, Suomi, Venäjä vai hevonen? Suomi, koska se on maa. Miksi? Oi, miksi? No niin, viimeisen kysymyksen pariin. Mikä eläin? Se kehrää maukkujaan seurallinen. Oisko se mun papan vanha lada? Mä en kestä enää, toivottavasti en enää ikinä näe teitä.